Huomasinpa tuossa, että en ole suomeksi pölöttänyt mitään pitkään aikaa tähän ääniblogiin. Nyt istun täällä Melbournen keskustassa Flinders Streetin aseman läheisyydessä joen rannalla. Tässä rannalla menee tämmöinen pyöräkävelytie todella leviä. Täällä on paljon ihmisiä istumassa. On ollut lämmin päivä, 33 astetta maksimissaan. Nyt maanantaina 13. tammikuuta. Ja huomenna tiistaina, keskiviikkona, torstaina ja perjantaina on ennustettu olevan yli 40 astetta lämmintä. Se ei hirvitä mua lainkaan. Nyt mä oon ihan varma siitä, että mä mieluummin valitsen kuuman kuin kylmän. Hirvittävät muistot vieläkin sieltä Tasmaniassa, jolloin sai palella. Kyllä se hikoilu on sentään paljon kivempaa kuin palelu. Ja no, katsotaan huomenna iltapäivänä, kun on 41 astetta lämmin. Mutta mun onni on se, että ihan lähellä on uimahallit ja mulla on vielä jäsenyys voimassa muutaman päivän siihen asti, kunnes lähden Melbournesta. On todellakin se kuntosalin jäsenyys voimassa. Tässä uimahallin, kuntosalin, joogatuntien ja muiden. En ole sitä nyt hirveästi käyttänyt tämän kahden viikon aikana. Ehkä juuri tulee käytettyä sen verran, että voiton puolelle pääsee rahallisesti. Jos vertaisi siihen, että olisin nostanut yksittäislippuja. Yksi syy, miksi en ole voinut uimassa käydä, on se, että kun mä yksi päivä hölmöyttäni lähdin ylittämään katua, paikasta, jossa ei ole suojatietä. Autoja sinne ei kyllä tullut, mutta tosi leveä katu ja raitiovaunukiskot. Niin siinä innoissani, kun kannoin paria kauppakassia ja niitä kantaessa, niin mietin niitä herkullisia aterioita, joita mä voin niistä aineksista valmistaa, niin satuin kompastumaan. Kaseinen ja sitten tietysti laitan käsivarren eteen suojaamaan itseäni ihan vaistonvaraisesti, niin sitten se käsi osuu siihen katukiveen ja repi ruhjeen. Ei mitään varsinaista haavaa, mutta sen verran ruhjetta, että tosiaan iho meni rikki ja noin hiussuonet siellä alkoi vuotamaan pikkusen vertaa. No aluksi mä ajattelin, että enpä välitä, että tuommoisesta pikkunarmusta, että voihan sitä uimahalliin mennä sinne klooriveteen ja saunoihin sen kanssa. No saatoin kyllä ekana päivänä mennä ja tokana päivänäkin. No tokana päivänä mä laitoin siihen semmoisen suojalaastarin. Iso ruhje tarvitsi ison laastarin, laitoin sen siihen päälle, mutta eihän se vettä pitänyt, vaan reunojen alta sinne meni vettä sisään ja sitten se alkoi tulehtumaan, ei nyt hirveän pahasti, mutta sen verran, että huomasi. Ja kolmantena päivänä laitoin toisenlaisen suojalaastarin siihen ja siitä se ei ollenkaan tykännyt, vaan rupesi lisää tulehtumaan. Sitten päätin, että okei, että parempi hoitaa se nyt kuntoon, kuin viedä sitä vuotavaa ruhjetta, tulehtunutta ruhjetta mihinkään Malesiaan kuumuuteen ja kosteuteen, jossa on uusi bakteerikanta, joka pystyisi sitten hyökkäämään kimppuuni. Joten nyt olen useamman päivän ollut ilman uimahallia ja saunaa. Ja kuinka ollakaan, niin nämä päivät on ollut kuitenkin suhteellisen viileitä. Tänään oli taas semmoinen lämmin päivä, eli se 33. Ja tästä ne ennusteen mukaan lämpenee. Tänään mä tapasin erään ystäväni suosituksesta amerikkalaisen naisen, joka on mun kollega, entinen IT-alan
osaa ja aika paljon samoja hommia tehnyt kuin minäkin, mutta enemmänkin bisnesmaailmassa. Ja nyt eläkkeellä ja kiertelee maailmaa. Meillä oli ihan mielenkiintoiset keskustelut tässä illalla. Sitten saattelin hänet ACDC-kujalle, jossa hänellä oli tapaaminen jonkun kanssa ilmaisessa pubi-rokkikonsertissa. Avoin mikki, sinne saa mennä esiintymään kuka haluaa. Ilmeisesti täytyy kuitenkin ilmoittautua. No, mua ei huvittanut sinne meluun jäädä tällä kertaa, koska alkaa tulee myöhä ja ajattelin, että menenpä taas suht aikaisin nukkumaan. Sitten jos huomenna, kun on nämä yli 40 asteen kelit, niin voisi vaikka mennä lillumaan sinne uima-altaisiin. Ulkoaltaan reunalla varjossa istua vaikka ja välillä pulahtaa sinne altaaseen ja välillä käydä saunassa. Kun nyt tuo ruhjekki on sen verran parantunut, että luulisin, että se on ihan ok uimisesta. Tuossa englanninkielisissä sepustuksissa mä oon tänään muistellut vähän sitä 12 vuoden takaista Singaporeen lähtöä Suomesta tammikuussa 2002. Se on englanniksi vielä kesken ja mä en tiedä, suomeksi ei oikeastaan huvita aloittaa sitä nyt. Pontimena siihen oli oikeastaan se, kun on tässä näin, nyt kun olen paikoilleni asettunut tänne Melbourneen pariksi viikoksi, niin olen järjestellyt tietokoneen varmuuskopiointilevyjä huolehtinut siitä, että kopiot ovat ajan tasalla ja myöskin katsellut vähän, että mitä mulla siellä on ja laitoin joitakin vanhoja Singapore-kuvia Facebookiin ja niiden innostamana sitten jälleen kerran innostuin muistelemaan. Musta tuntuu, että mä muistelen Singaporea kerran vuodessa vähintäänkin. No, se oli ihan hyvä aikaa mun elämässäni. Käänteen tekevä muutos, kun lähdin Helsingistä talvipakkasista sinne lämpimään. Aluksi en ajatellut lähteä, mutta muutama ihminen, Juha ja Margaret, etunenässä niin todella rohkaisivat mua lähtemään sinne. Lähdin siksi, etten onnistunut saamaan muuta työpaikkaa. Näin lyhyesti sanoen. Yhden artikkelin linkitin ystävältäni sitten Singaporea koskien sitä, että miten se johtaa joitakin tilastoja, kuten alhaiseen rikollisuuden. Siellä on noin 5,1 miljoonaa ihmistä, Suomessa 5,5 käsittääkseni. Eli suurin piirtein samankokoiset maat. Henkirikoksia Suomessa tehtiin 116 vuonna 2011 ja Singaporessa niitä tehtiin 100 vähemmän. Hyvin merkittävä ero. Ja huumerikollisuutta Singaporessa on tietysti vähän, koska rangaistukset on todella kovia, kuolemantuomio suhteellisen pienistäkin rikkeistä. Ja viimeisenä siinä artikkelissa myöskin mainittiin, että Singaporessa on maailman onnettomimmat ihmiset. Ehkä se on nyt vähän kärjistettyä, mutta jonkin tutkimuksen mukaan singaporelaiset eivät koe olevansa kovin onnellisia. Siihen voi olla syynä muun muassa hyvin tiukka työetiikka ja muutenkin pärjäämisen kulttuuri. Joka paikasta alkaen kouluista ja lastentarhoista niin korostetaan pärjäämistä ja suorituksia. Ja kiinalaisessa kulttuurissa paitsi työetikka, niin siellä on rahan palvonta ja rahan tekeminen hyvin tärkeää.
Mutta kaikesta tuosta huolimatta, niin Singapore on kyllä mulla yksi semmoinen maa, josta todella tykkään, johon aikanaan tykästyin ja vieläkin voisin teoriassa ajatella sinne muuttamista. Tosin mulle se olisi yksi vaikeimpia maita muuttaa. Mutta niinhän on Australiakin vaikea maa, mutta niinpä vaan onnistui muuttamaan ja saamaan kansalaisuudenkin. Mut katsotaan vielä, että kun tästä lähden Aasiaan, Malesiaan, Vietnamiin, Sri Lankaan, Intiaan ja mihin nyt sitten lähdenkään, että mitä siellä tulee vastaan ja minkälaisella mielellä olen sitten niiden matkojen jälkeen. Tällä hetkellä en todellakaan osaa sanoa, että missä maassa tai missä päin maailmaa haluaisin asua. Jonkinlainen idea vaan siitä on, että niin kun jossain puolivälissä Eurooppaa ja Australiaa lentoajoissa mitaten puolivälissä olisi kyllä melko tarkkaa Singaporessa. Jossain siellä. Katsotaan.